Hän on siellä. Varmistimme pois, häistä kuuluu perkele. Huomaatte varmaan, että vähän asusteet vaihtuu. Täällä on kyllä, täällä järvellä. No, mutta mä ajattelin vähän seikkailumielä sen verran, että tuo meidän tuolta risukosta. Täällä kasvaa uut New York etes. Niin se on noussut. Olisi ollut yksi hyvä paikka, mutta mä vien sen tuonne vähän kauemmin. Muutenkin sinne joudun melomaan. Siinä on majava kaatanut. Kaatanut puu. Ja vielä männy. Ei sekään mitään ole aata. Sen vie. Tai kallion reunaa, mutta ajattelin hengätä sen kallion viereen. Tuossa on pari metrin päässä. Tällaisia vanhoja systeemeitä, niin mä saan niistä vähän ohjureita tuohon. Vähän ohjureita siellä. Pussillinen loukkuverkki. On vähän kyllä turhan kirkas kyllä on, mutta kyllä se siitä sitten. Tässä oli tämmönen viritys. Mulla on täällä pieniä ahvenia. Niin se on kyllä hyviä kukkokaloja. Mutta panna nyt on. Tällä kertaa sinne. Ja. Sitten meidän pitäisi virittää ne tappajana. Mennäänkö tänne? No nyt ei mitään näitä tunturalla niitä virittää. Viritetään tässä oikein purukalla, niin kuin entinen mies sanoi. Tehdään kaikki vähän niinku porukalla. Saadaan parempi lopputulos. Nyt joutuvat tosi toimi. Sano muumipappa. Mene se keskelle. Noin. Keskelle niinku. Pitääkin. Oi, oi, oi. No, kai. Keskelle saa heivattu. Saapi kyllä. Vaikka ei meinaa mahtuukaan. Noin. Sillain he ja sitten vielä tuo
Piritin tappi paikallensa. Vielä ei ole kaikki hyvin. No, täytyy muutenkin vähän. Näin mä taivuttaa. Taivuttaa, joo. Meinaa tulla aina pimiä näissä hommissa. Niin kuin mä jo äsken vähän vihjasinkin. No mikäs tämä on kai minä? Virheessä pysy. Historiallinen hetki. Hän on siellä. Varmistimme pois, ja sitten kuuluu perkele. Tai joku muu vastaava ääni. No hyvä, että varmistin. No niin, te katselette ihan minkä sattuu taas. Nää tunnetaan tän. Sinne pohjan perukalle ja luuku kiinnittelyä silmä. Tai jotain. Sillä lailla, tällä. Viekoni saada tuohon maahan kaadettua, nyt ei ole auki. Kaikki on hyvin. Kyllä se sitten kuuleeko se. Kuuleeko se rapsahtaa? Oi vaan. Tuonne voisi tässä vähän toki vanhaa puuta pistää alle. Ei ole heti mä tänne. Heti mä tänne. Kyllä se alkaa. Välittömästi. Se alkaa. Kuivia oksia siellä. Kuivia oksia siellä päällä. Siis pikkusen maastoutus siihen. Kalahajuvettä siihen vähän päälle. Noita vähän tonne päin. Ja pääs kaikkia syömään. Tuolta käsi. No niin. Ne on siinä. Ei muuta kuin odotellaan.
silloin hiljasta.